Niin, pukki täällä kävi vierailemassa Ylöjärven Moision koulun takana katsomassa, onko täällä kilttiä lapsia, mutta ne olikin jo aika vanhoja. Taisi olla pukin ikäluokkaa. Mutta täällä sitä mennään, ruokasali ja kokoustilat. Siellä oli juuri vanhukset syömässä ja nyt pukki lähtee sitten taas kohti poron rekeä täältä. Kiertää tää alueen. Tällainen vaan kuntoutus ja muistikeskus. Pukkikin varmaan tarvitsee tämmöisiä muistikeskuspalveluita, kun unohti hanskat rekeen ja lähti matkaan ja niin se vaan jäi hanskat tällä Ylöjärven reissulla. Ei muuta kuin jatketaan matkaa ja kokeillaan missä se Petteri Punakuono nyt onkaan. Täällä jäi Ylöjärven Moision vanhusten kuntoutus- ja vanhainkotitila. Tänne ja tuolla on Moision lukio tuossa hollilla. Mutta pukki jatkaa matkaa ja tilauksia voi jättää joulupukkipalvelu@gmail.com. Pukki tulee aattona ja pikkujouluihin ja joulupäivänä, mitenkä sitten sovitaankaan. Pukki muistaa lahjoilla tai kepillä, mitenkä sitten sovitaan. Se on moro nyt ja se Petteri Punakuono jossain tuolla piileskelee.